Painu helvettiin. Ei jaksa kattoo sun naamaa. Vitu mulkku. Onko sinä miettinyt, mitä sinä rupeat tekemään? Tää sinä tänne kylilliset asuu. Ei sitä sinne kaupunkiin kannata mennä, siellä ei kuule mitään. Hömpötyksiä on vaan. Niin. Eikä siellä niitä töitäkö oo? Ne vaan sanoo, että sinä töitä, vaan et. Aha, siellä haki jotakin niin paljon, että aha sinä töitä saa. Niinpä. Minä sanoin, että jää vaan tänne siellä etsiä morsia ehtelles. Sitten voi muokin vähän autella välillä. Kyllä, kyllä. Semmoista tuli mieleen, että kun tuo se meni se sun serkku sillä vihreällä aatolla, niin elähän ikinä mene sitten kyytiin. Se on aina kännissä. Joo, meidän suvusta nuo geenissä perinnönne ja maistuu viino. Älä sen kytimen sitä, ei hyvää seuraa. Niinpä. Se on niin, että se tulee kanssa ei pidä leikkiä. Niitä tulitikkuleikkiä on nähty, kun niiltä menee ne talot ja kaikki. Oli se navettakin, mikä paloo, kun siellä lapset tuli tikulla meni leikkimään, niin voi kauhea paikka, kun se paloo nopia. Ja ne lehmät, kun ne huusi siellä. Kyllä se oli niin kamala.
Paino minä sanon, että ne tulitikkuleikit pitää jättyä. Semmoista tuli mieleen, että kun tuossa menne se sun serkku sillä vihreällä aatelle, niin elähän siinä mene sitten kiinni. Aama kärnytä. Haista vittu! Vitun mulkku. Ei helvetti, joutuu varmaan huomennakin Hallanvuoron takia valvomaan. En minä ole 3 viikkoa nukkunutkaan, mutta kai se nyt mennään samalla silmillä. Ei perkele, kyllä et vaan no 4 laatikkoa kerännyt tuossa ajassa, kun sä sen yhden sait. Jaha, joko sä saat tarpeeksi. Ota tuosta vähän karkkirahoa. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Jaha, mitäs sitä laitettais? Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen, eikö totta? Amerikasta asti taloilla tilattu. Järjestelmällä kevään ensimmäisenä kohtaan. No mitä sä mulle sanoo, miten ne pitää laittaa? Kesä pilattu. Radavaroille sään kaljat. Takamuksi junia tervehdittiin. Ennen kaupunkia kypikasia mallu askin. Mene säkin kotiin. No hei vittu, miten sä tätä paskaa juot? Eihän toi on vittu mitään, kun tahan satana saa joken paskahustit ihan tarpeeksi. Juo sinäkin kurjala. Mene säkin kotiin.
Ai jaha, täällä on vaan tämmöset merkit näköjään täällä. Ei jumalauta oikeesti vittu. Tuot tulee saatana sattuja. Mitä sä oot? Ei helvetti, etkä nyt saatana kuseen lattialle. Aikuinen immeni tuolla lailla. Nyt saatana alaa heittää mäkkeen sitä ihtes. Perkele. Metsä läpi juosten, oksat piskas naamaa. Ai jaha. Mene säkin kotiis. Nolla.